Se on NSM, Nelli Matula, hitaammin hautaa, brä, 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 brä. Hyvää syntymäpäivää Sony. Surulliset synttärit. Tervetuloa Suomen historian surullisimmille syntymäpäiville. Sonni Kyläliuhala synttäriviikkonsa kliimaksissa on täällä istuskellut jo 3 tuntia. Kutsui kaikki kaverinsa ja Oskari saapui tuossa noin reilu 1,5 tuntia sitten. Miksi? No siksi, että hän oli unohtanut tänne työpaikalle jotkut shortsit ja mä pakotin hänet tänne. Mutta yksi ihminen vastasi mun kutsuun. Hän on täällä tänään. Hän on Jere, hän on Pöyhänen, hän on Vantaalta. Saanko esitellä? Kärjä. What's up? Mitä äijää? No eipä, tässä tulin viettämään, kun ei muutakaan tekemistä tälleen viikonloppuisin nykyään meikäläisellä on, niin halusin tulla viettää syntymäpäiviä. Kiva, kun tulit. Mutta tässä on yksi, Sonni-Petteri, semmoinen hauska homma. Tosiaan eilen oli tämmöinen keilaustapahtuma. Joo. Ja mehän vähän niinku Joo. Tää oli myyty sillä lailla ystäville tää homma, että mennään viettää Sonni-Petteri synttäreitä. Joo. Missä oli Sonni-Petteri? Ei ollut keilaamassa. Joo, siinä kävi vähän sillä lailla, että sain tosiaan kuulla, että te kävitte juhlimassa mun synttärit Keilaradalla. Ilman meikäläistä. Joo, me saatiin sitten, Albertti otti vähän semmoisen sitten niin sanotusti varasyntymäpäivä ihmisen jaken sinne messiin sitten, niin se korvasi sut. Lauloitteko Jaakolle? Ei me laulettu kyllä sille. Hei, ennen kuin me laitetaan tää niin sanottu show on the road, niin täällä pitää olla tietysti synttäreillä ohjelmaa aina. Kyllä. Niin mä ajattelin, että otetaan onginta. Ui, vitsi, kova. Siinä sun vieressä lattialla on mun ja Oskarin väsäämä onki. niin siitä vaan tästä pöydän yli. Kato, mä menen tänne nyt piiloon. Mä menen tänne pöydän alle piiloon. Niin nyt sitten vaan onkimaan ja sitten sun pitää tietysti houkutella ahdilta ahventa. Niin nyt joku äkkiä semmoinen niinku runo. Lausu ahdille runo. Ahti, sinä syvämeren Jumala. Ole puolellani, sillä minulla on hirmukoukku tulossa täältä. Haluan saada onnea Sonni-Petteri synttäreille. Ja haluan saada hirmuisen potin. Jopa ehkä mehevän rahapalkinnon. Saisin vuokran. Ja ehkä autoni maksettua. No sehän ei tule tapahtumaan. Ai. Kato, nyt on hirveä vonkale. Nyt on... Mikä se on? Mikä se on? Lätkäliiga! Meikä lempikarkkeja, mistä tiesit? No mä tiesin, että lätkäkarkit on sun juttu. Tiesitkö se homma? No kyllähän tää pikkulinnut laulaa. Ai vitsi, kiitos. Ei mitään. Tervetuloa synttäreille. Kiitos Soni, että sain tulla. Kauan mä oon tää synttäri. Kauan pitää olla. No toi on klassikko, kun sä tuut silloin lapsena, tiedät, niinku friendin synttäreille. Niin sit sä oot jo siinä tuulikaapissa käynyt ympäri. Kysyt mutsilta silleen, kauan tää pitää olla. Ihan niin kauan kuin sä haluut. 5 tulee lyömättömät. No kyllä mä varmaan täällä on jonkin aikaa. No niin, mahtavaa. Jossain onkin vielä kerran sitten. Laitetaan me lätkälakuhuuleen tossa noin ja pistetään Ibe soimaan. Kohta aloitetaan, rakas kansakunta, mutta kuulitte oikein, Kääriä on täällä tänään. Yeah. Yle X. Viikonloppu. Kuuluu sulle. Tiedäksä, sillä on hyvä syy, miksi jotkut on niin hyviä siinä, mitä ne tekee. Yeah, mä teen tätä rakkaudesta, ei väli rahan paljoudesta. En mä poola, koska muutkin poolaa. Mut jos mulla on tilaisuus, sit skoraan. Meikki money, meikki hits niinku Massina. Seiso baaritiskil viski mun lasissa. Ihan liian hyvä siinä mitä teen. Ja sen takia ne toivoo, että ohineen. Ne luuli, et mä lopetin räpin, kun mä somen jätin. Otin vaan aikaa, katoi peiliin ja lopetin käpin. Hukannut oli jotenkin mäpin, piti paikkaa etsiä. Pelasin terveyteni uhal, piti vaihtaa bettiin. Mut en mä mennyt minnekään, enkä meekään. Kun jos mä en tee tätä, en mä muuta teekään. Ei mulle riitä vielä tää mitä on tehty nyt. Lopeta vasta kun virta elämään on ehtynyt. Kiista, mehe ja ehe ja ikuisuuteen. Tervetuloa etuajasta tulevaisuuteen. Palataan vanhaa, viedään se uuteen. Ei mulla muuta, LVO, Mä en
tiedä tuliko se selväksi sulle tossa. Mä teen tätä rakkaudesta, ei välirahan paljoudesta. En mä poola, koska muutkin poolaa. Mut jos mulla on tilaisuus, sit skooraan. Meikki money, meikki hits niinku Massina. Seiso baaritiskil viskii mun lasissa. Ihan liian hyvä siinä mitä teen. Ja sen takia ne toivoo, että ohi mene. Mut en mä mee, koska en mä tee, koska se ois cool. Mä teen kun tarkanen timanttiin hiottuu. Mä meen kun markkanen aina kori kohti. Ja kun kosken sormusta painan tori kohti. Eka skoorataan, sit vasta skoolataan. Maltilla seuraava season on kohta taas. Ivet erottaa kynänsä yhtä isolla innolla. Mitä verottaa hynä tykätään isolla kirkolla. Eli siis, veli beep, veli please, älä väitä et mä vaan massin muijien tai maineen takia näitä. Tekisi, menisi, sekasi, jos niin ois. Ja jos tää ei mulle aitoa, täytyy musta tois. Runo voi elää vaik lausuja lepäis haudas. Mä mietin riimejä salil, sängyssä saunas. Hyräile huukin melodia lähikaupas. Hyppäsin musiikin kyti ja lähin kauas. Mä teen tätä rakkaudesta, ei välirahan paljoudesta. En mä poola, koska muutkin poolaa. Mut jos mulla on tilaisuus, sit skooraan. Meikki money, meikki hits niinku Massina. Seiso baaritiskil viskii mun lasissa. Ihan liian hyvä siinä mitä teen. Ja sen takia ne toivoo, että ohi meen.
Rudimental, Waiting All Night featuring Elephant. Lähti hyvin. Sä lähti hyvin. No joka tapauksessa Waiting All Night Rudimentalilta soi siinä. Vähän rumpubassoa Kärtsärin kunniaksi. Kääri on siis saapunut tänne Sonni Petterin synttäreille. Ai että. Meillä on lahjapaketit päässä, mutta lahja itsessään olet sinä, Kääriä. Kiva kun kerkesit. Mitä äijä puuhailee? Kiitos. Tämä tuntuu ihanalta olla jonkun lahja Sonni Petterille. Mitä minulle kuuluu? Niin. Eihän me olla nähty ainakaan 2 päivään. Niin. No siis niin kuin varmaan tiedät, niin hirveästi tapahtuu tällä hetkellä tässä ja paljon ollaan studiolla vietetty aikaa. Ja sit kun mä en ole ollut studiolla, niin sä oot ollut studiolla viemässä Kääriä-projektia eteenpäin yhdessä Allun kanssa. Kiitos siitä. Mut siis hyvä meininki. Ootan innolle, että päästään sit näyttää ihmisille tässä vuoden sisällä, että mitä kaikkea tässä ollaan puuhasteltu ja toivotaan, että jengi dikkaa, koska musta tuntuu, että me ollaan aika fiiliksissä asioista, mitä tässä nyt on päällä. Joo, voi sanoa, että työryhmä kyllä myhäilee. Kyllä. Ja hieroo leuka jouhia. Hieno se sanottu. Mutta sä siis alkuvuodesta heittäydyt ihan diskodiivaksi. San Francisco Boy. Sitten Bessin kanssa hyppäsit biisiin Eilen tuli kaistaa. Se on Bessin Ultravioletti-albumilla, joka tosiaan eilen tuli ulos. Ja sä oot siis kertonut tätä storia, mä en tiedä kuinka monta kertaa, mutta et varmaan Yle X:llä vielä kertaakaan. Niin kerropa ihmeessä, että miten tää nyt sai alkunsa tää Bessi-fiitti? Miten sä päädyit hänen albumille? No mä sanoisin näin, että siis mun on pakko sanoa rehellisesti, mä oon monta vuotta jo halunnut kyseisen kaverin kanssa tehdä biisin. Ja sit muistan, kun hänen ekaan kertaan törmäsin, hän vaikutti tosi ihanalta ihmiseltä ja semmoiselta, että hänen kanssaan voisi klikkaa. No me päädyttiin sitten tiettyjen sattumien kautta extempore heidän mökille. Me oltiin siellä mökillä sitten ja kävin ekaa kertaa itse siellä myös avannossa, johtuen ehkä Jaloviinasta. Ja ehkä Jaloviinasta mennään sitten myös siihen aiheeseen, että alettiin kuuntelemaan sitten demoja. Ja sen ei pitänyt olla työreissu, vaan ihan tämmöinen ystävät menee mökille saunomaan ja tällä lailla. Niin päädyttiin sitten kuuntelemaan Bessin albumin biisejä ja hän totesi, että tämä biisi kaipaisi jonkun vieraan. Ehkä se oli vähän jo siinä se, oli sille, että tarkoitatko minua? Ajatus siinä. Ja toi on se paras hetki sanoa, että ei. Mä ajattelin, että kun sä tunnet jengiä, niin voisit sä mitenkään soittaa. Niin siis käytännössä se meni sillä, että en mä lähe, mutta sitten otettiin taas lisää. Ja sit mä lähin. Mutta ei vaan, mä innostuin kyllä heti siitä. Ja kun se heitti ton aiheen tai kelan, että pitäisikö tässä olla joku messis, niin mä olin sitten, että kyllähän mä voisin tähän hyppää, että tää kyllä iskee muhun tosi hyvin heti. Ja fiilistelen tätä kyseistä versioa ja teemaa. Joo. Niin se oli jotenkin tosi looginen ja helppo, että ei biisiä aina tarvitse syntyä silleen, että sä tiedät, että sä soitat jollekin tai laitat viestiä, että tällainen homma, vaan jotenkin kaikki syntyy vaan silleen luonnollisesti. Ja tääkin oli luonnollinen, lähdettiin mökille ja. Tuo oli tosi pitkästi ja kauniisti sanottu, että lähit ryyppäämään ja kännissä ja läpällä tuli tällainen idea. No käytännössä. Ja mun mielestä ihan hyvin meni se biisi, tai siis hyvä biisi siitä tuli. Ja aika näyttää sitten, että miten se tuolla lentelee se biisi, mutta olen tyytyväinen siihen. Se on myös niin kuin älyttömän kova musavideo. Sekin vielä. Se niin kuin oli ilo, koska mulla ei ole mitään tekemistä sen musiikkivideon kanssa, vaikka Kääriön kanssa aktiivisesti työskentelenkin. Se on ihan tärkeää tässä Yleisradiossa niin kuin nostaa tähän paljon. Mut se, että kun mä näin ensimmäiset klipit siitä ja se, että siellä Turmion kätilöt synnyttää sinut. Kyllä. Siellä Bessistä ihan niin sanotusti luonnollisia käytäviä pitkin. Niin mistä toi idea tohon tulee, että päätitte niinku pusertaa Kääriän ulos sieltä sitten kauniista paikasta? No se oikeastaan lähti siitä, kun muistaakseni Bessi ehdotti sitä, että Turmion kätilöt olisi sitten siinä kätilöinä, koska Joo. Turmion kätilöt, hehehe, niin sehän sopii siihen täydellisesti. Mä ehdotin ekaa, että olisi ollut, tiedätkö, mun bändi Daltonit ja Hääriä siellä pyörimässä. Joo. Mutta sehän oli paljon hullumpi kela, että ne ukkelit on siinä sitten. Ja sitten mietittiin, että no mitä sitten, kun se tulee se tyyppi sieltä, että kuka se on. Niin sehän nyt oli aika selkeästi, että se on meikäläinen. Siinäkin mietittiin, että olisiko se Hääriä. Ja itse sitä yritettiin vielä saada Hääriäksi sitä lasta siinä. Kuulostaa tosi oudolta synnytyksen. Yritettiin käännyttää Kääriä Hääriäksi. Mutta ei me sitten saatu enää sitä onnistua, niin musta oli otettu jo hyvät klipit ja otot ja meikä vetää perusilmeellä sitten. Joo. Kääriän tyyliin ja
Bessillä on nyt selkeästi nyt jonkinlainen lapsi hoivattavana ja niin sanotusti elatusmaksut maksettavana, että mulla on niin sanotusti asiat hyvin. Sulla kotiasiat kunnossa. Kyllä. Tän tulee heti kyssäri, että soiko kaistaa. No, rakkaat ihmiset, niin kuin tuossa vähän jo viittasin ja niin kuin Jeräkin puhui ja minäkin puhun, niin kato, me ollaan Yleisradiolla tällä hetkellä. Ja mä oon ollut mukana tekemässä tätä kaistaa biisiä, niin mä en nyt vaan voi niin kuin soittaa sitä tällä. No, se kerro yhden kerran nyt. No siis, näin meidän kesken, niin se on siis soinut jo tuossa aikaisemmin lähetyksessä kerran. Olisiko se vielä toisen kerran? No kato, kun kuulija toivo silloin. Se oli silleen, että voisit sä soittaa. Mulla oli puhelimen päässä kuulija. Ja että voisiko soittaa tämän, niin sit mä niinku soitin sen. Mutta kato, en mä nyt vaan voi laittaa sitä soimaan. Tietääks kukaan sitä jossain paikassa klikkailee sitä? Mitä tänne radioon pääsee töihin? Mähän soittaisin pelkkää kärtsää tänne. Reitta pitki. Se on ainoa kanava tänne. Mä oon sun reidellä ollut jo pitkään, eikä ole työtarjosta tullut. No, kuule, raikkaat reidet omaava herrasmies. On yksi biisi, jossa mulla ei ole niinku mitään osaaja-arpaa tähän biisiin. Tää on ihan teidän käsistä, niin mun on helppo soittaa tää. Se kuulostaa tältä. Mä en hyödy tästä mitään. My legs wanna move. Telefoni ring ring. I wanna have fun. I'm a party boy. I'm a cool boy. I'm a dance boy. I'm a disco boy. San Francisco boy. I'm a dance boy. Everybody's dancing. Everybody feels the beat. Everybody's dancing, everybody feel the beat. Om du vill vara med mig, bort du tar skärpa dig. Om du vill vara med mig. Om du vill vara med mig, bort du tar skärpa dig. Om du vill vara med mig. I'm glorious, I'm party animal. You can't stop me, I'm unstoppable. I wanna have fun. I'm a party boy. I'm a cool boy. I'm a dance boy. I'm a disco boy. San Francisco boy. I'm a dance boy. Everybody's dancing. Everybody feel the beat. Everybody's dancing. Everybody feel the beat. Where is my friends? I lost my phone. Now I'm alone. Please help me. Stop! I wanna have fun. Everybody's dancing, everybody feel the beat. I'm a disco boy, San Francisco boy. Everybody's dancing, everybody feel the beat. I'm a disco boy, San Francisco boy. Kääriä ja huija, San Francisco boy. Täällä siis Sonni Petterin syntymäpäivillä hyvä läheinen ystäväni Jere Pöyhönen, joka myös kääriänä tunnetaan. Ja sen takia tällä kanavalla ei nyt soi ne biisit, joita minä olen ollut tekemässä. Mutta San Francisco boy soi, koska minä sanoudun täysin irti tosta kappaleesta. Mulla ei mitään tekemistä sen kanssa. Niin onko se silleen, että sä et niinku halua olla tekemissä kyseisen kappaleen kanssa vaiko onko siinä joku toinen viittaus meinaa? Ei, kun se johtuu siitä, että mähän olin kertausharjoituksissa silloin, kun te menitte studioon. Niin, ja sua pyydettiin messiin. Niin arvaa, oliko kiva olla saakeli pallit kohmeessa jossain maakuopassa. Ja siellä sitten kun puhelin soi siellä, kapparit katsoille, mitä helvettiä? Ja mä sanoin, joo, sori, mulla on työpuhelu. Ja sitten silleen, joo, että me oltais tosiaan menossa nyt ruottalaisten kanssa sinne studiolle, että onks äijä kanssa tulossa? No, eiköhän ne pärjää kesken. On, ja eiköhän meillä tule uusia sessareita vielä kyseisten kavereiden kanssa. Niin
Tehdään lisää Tuolla vaan. siis, te olette ilmeisesti siis, silloin kun teillä oli tällainen saunarekka vai mikä rekka se oli? Ei ollut saunarekka, vaan semmoinen joku panssarivaunu, millä te Joo, ajoitte. se oli itse asiassa joku Ruotsista tuotu tämmönen tämmönen ajoneuvo. Ai näinkö pitkällä NATO on silleen, että mä ollaan puhuttu siitä, että niinku Kääriä ja Kai ja tiedätkö niinku nää tuo silleen Ruotsin ja Suomen yhteen. Kyllä. Niin tavallaan en mä ajatellut, että Kääriä tuo Suomen ja Ruotsin niin yhteen, että se tuo ruotsalaiset panssarivaunut tänne. No, joka tapauksessa. Okei, niin siellä te ilmeisesti olette esittänyt tällaista julkaisematonta huujabiisiä. Kyllä, näin pitää paikkaansa. Ja se oli itse asiassa eka biisi, mikä heidän kanssa tehtiin. Ja sitten päätettiin, että kokeillaan jotain muuta. Ja sitten syntyi tää San Francisco Boy. Joo. Mutta pakko sanoa, että mä palaan aina takaisin silleen kuuntelee sitä raakaa demoa siitä kyseisestä ekasta biisistä. Ja oon yrittänyt puskea sitä läpi ja myydä sitä kaikille, että eikö tää nyt ole hyvä juttu. Ja kyllä musta tuntuu, että se tulee vielä. Mutta tässä tiedätkö, tapahtuu niin paljon niin kuin tiedät. Niin. Ei vaan voi niin kuin myöskään niin sanotusti ampua, vaan menee ja sohii ja kokeilee jotain. Että pitää olla plääni ja suunnitelma, että miten asioita tehdään. Niin musta tuntuu, että se tulee johonkin plääniin vielä se biisi. Joo. No hei se nyt on käsitelty niinku mitä Kääriän biisin tekemiselle tapahtuu tällä hetkellä tai mitä tapahtuu ja saatiin vastauksesta paljon tapahtuu. Kyllä. Niin voitaisiin ottaa nopea arvio, nimittäin täällä WhatsApp käy kuumana. Tänne Lassi laittoi, että haluaisin jakaa teille luomukseni. Biisin nimi on Pekoni Aura Sieni. Sitä on valitettavasti olemassa vain 12 tahtia. Mutta annetaanko nopea tällainen demokorneri-tyyppinen mielipide kappaleesta Pekoni Aura Sieni. Joo. Pekoni Aura Sieni. Kato, lähti heti sulla. Anna mennä vaan. Pekoni Aura Sieni. Pekoni Aura Sieni. Pekoni Aura Sieni. Pekoni Aura Sieni. Aika hyvä. Pitäisiköhän ostaa kyseiseltä kaverilta ja tehdä Pekoni-biisi. Niin, mahtuisiko seuraavalle levylle? Se ei muuten aamupalaksi Pekoniin, niin se voi... Söit vai? Joo. Mikä universumin yhteys? Eikö niin? Ei ole sattumaa. Uskotko tollaisiin niinku yliluonnollisiin juttuja? Mä uskon. Ja musta tuntuu, että siinä hetkellä, kun mä söin sitä Pekonia, niin mä tunsin jotain. Siis voi olla toki, että vatta meni vähän kurallekin, mutta ehkä siellä oli joku tänne ylempi taho sitten kertomassa, että Pekoni-biisi on tulossa. No niin. You heard it first. Iso juttu tulos. Pekoni Auri. Ihan huikea. Aivan huikea juttu. Hei, kiva ensinnäkin. Ihan mahtavaa, että tulit tänne juhlistamaan. Ja tosiaan meillä oli jo tuossa ongintaa. Mutta mä ajattelin, että vois sit seuraavaksi siirrytään näihin seurapeleihin. Yes. Niin mä ajattelin, että tämmönen niinku tietokilpailuhenkinen juttu. Ja sähän oot niinku erittäin kova luokan Rammstein-fani. Kyllä. Niinkin kova Rammstein-fani, että se on niin sanotusti ikuistettu iholle. Sulta löytyy siis tuosta niin sanotusta tissistä. Kyllä. Erittäin iso Rammstein-tatuointi. Ja se onkin tarina se. No, haluatko kertoa sen kohta? Mä voin kohta kertoa sen. Okei. No, laitetaan tässä Purple Disco Machine ja Kungsin Substitution, eli vaihtopelaaja, koska sä oot vähän tämmönen oma elämässä vaihtajapelaaja. Kuitenkin, niin laitetaan toi soimaan ja sit sä saat kertoa sen Rammstein-tarina ja sen jälkeen me kisaillaan. Ai. Yle X viikonloppu. Sulle. Am I high or low? Am I high by
No niin. Purple Disco Machine ja Kungs Substitution soi täällä, kun Sonni Petterin syntymäpäivillä on vieraina Jere Vantaalta, Pöyhösen Jere, joka tekee aina silloin tällöin hommia myös Kääriä nimellä. Ja tämä kaveri, kuulkaa, hän on tunnettu Rammstein-rakkaudestaan, joten mä ajattelin, että mä haastan sut tällaiseen Rammstein-visaan. Sä myös heti tuossa lähdit veistelemään, että sulla on kuule maailmaa suurempi tarina vielä Rammsteiniin ja Rammstein-tatskaan liittyen, mutta me tehdään tällainen klassinen radiotemppu. Okay. Kisataan ensin ja vasta sen jälkeen sä pääset sitten kertomaan sen. Okei. Okay. Pidetään ihmisiä jännityksessä. Se passa. Kisaaks mä niinku sua vastaan? Sä keräät itsellesi pisteitä. Okei. Ja sitten sen mukaan arvioidaan, että kuinka kova Rammstein tietää ja sä sitten loppupeleissä ootkaan. Jääkö nyt viimeistään niin sanotusti valheenverhot aukeaa? Ja tää on siis musahaaste. Mä tuun soittamaan sulle klippejä Rammsteinin biiseistä. Okei. Ja sit sun pitää tunnistaa, että mikä biisi on kyseessä. Okei. Ja yleisö pääsee auttamaan sua. Eli WhatsApp on auki numerossa 044 421 6888. Vielä kerran 044 421 6888. Jos tunnistat ennen Kääriää, että mikä biisi tämä on, niin auta Kääriää ihmeessä, koska tämä ei välttämättä ole helppo. Miksi? No siksi, että mä soitan nämä klipit väärinpäin. Ootko valmis? Mä oon valmis. Mikä biisi tää on? Eikö se ole aika paha? On. Haluatko se uusiksi? Laita vielä kerran. Tää on Pussy. Ai onko Pussy? No onhan Sieltä se. tuli Se legendaarinen vielä otti. Pussy. Yeah. Come on! Ai että, huikee. Pakko sanoa, että on kyllä menee jotenkin korvat vähän solmuun tossa, mutta... Eikö? Mutta kyllä tässä... Sen takia sua ehdottomasti saa auttaa täällä WhatsAppin puolesta, koska tää ei ole mullekaan helppoa. Ja mä oon sentään valinnut nämä biisit tänne. Ei muuta, mennään seuraavaan. Ensimmäinen oli siis Pussy, aivan oikein. Mikäpä tämä olisi? Ja muistakaa, Kääriä saa auttaa WhatsAppissa. Du hast. No se tuli saman tien. Du hast. Du hast mich. Hoi. Du hast mich gefragt. Du hast mich gefragt. Du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Come on. Huomenta Sikalasta. Hienostihan se meni. Joo. 2 pistettä jo. Täällä olisi vielä 4. Noniin, ei muuta kuin seuraavaa. Mikä? Onks tää radio? Ei ollut radio. Haluatko se vielä uudestaan? Anna vielä kerran. Kreima. Mikä mutteri? Ei. Mikä toi on? WhatsAppissa tiedetään. Täällä huudetaan. Okay. Tiedetään.
Mitä ne laittaa Amerikaa sinne varmaan? No onhan se. Toi on hauska silleen. Eikö se aikoinaan Amerikka ollut se biisi, mikä silleen niin sanotusti laittoi isompaa pökköä pesään niin sanotusti Rammsteinille. Mutta se ei koskaan kyllä ehkä ollut mulle semmonen Joo. se kappale. Toki on tullut kuunneltua, mutta ei ole ehkä siellä niinku top 10. Mä muistan kyllä silloin just nuoruusvuosina, oliko se sitten joku MTV tai The Voice tai joku tällainen, niin muistaakseni se oli nimenomaan Amerikan musavideo, Joo. joka silloin... Ne oli siellä kuussa pyöriä. Ja se släppäs. Se släppäs. No hei, vielä tulee. Vielä tulee. Mein Herz brennt. Onko? Ei oo. Oota. Puppe. No puppehan se. Joo. Ai vitsi. Come on. Tää on kyllä huikea biisi. Tässä tapahtuu jotain todella outoa. Ennen kuin se pääsee tähän pisteeseen. Joo, tosiaan puppehan se siinä. Amerikaa mä en sulle anna, niin sulla on nyt 3 pistettä. Joo. 2 biisiä vielä. 5 pisteeseen voidaan nousta potentiaalisesti. Okay. Mikäs tämä on? Oot. Ootas nyt. Laitas vielä kerran. Laitetaanko vielä kerran? Laita vielä kerran. Laitetaan. Onko se Rammstein? Ei. Ei oo. Mikä Ramlid? Ei oo. Ei oo sekään. Ei, mä tiedän ton biisin, mutta nyt mä en saa sitä biisin nimeä. WhatsAppissa tiedetään taas. Tiedetäänkö? Mä katon WhatsAppia. Ai, Deutschland. Ei vitsi, miten mä en saa? Nyt hävettää kyllä. Ei, älä ittees ruoski liikaa. Kyllä nyt vähän hävettää kyllä. Toi tatuointi lähtee nyt kyllä mun. Laaserin Mä lähden poistamaan. No sehän se oli. No, sulla olisi mahdollisuus nousta siihen kuuluisaan 5 pisteeseen. 5 kuitenkin. Onko? Noniin. Jaa. Ei kun hetkinen, 4 pisteeseen. 4 pisteeseen. Joo, tipahti heti. Tää on viimeinen. Joo. Tää on viimeinen. Onks toi Sonne? No niin. Sehän se. Ai 4 pistettä. Come on, no joo. Menikö 2 väärin? 3. 2. 2 väärin. Joo. Vähän 6 biisistä. En tiedä, kehtaako enää keikoille mennä. Ei, kyllä siis, jos tää on kouluarvosana, niin mä sanoin, että on hyvä. Mun mielestä oli niinku 8. Et ei päästy niinku erinomaiseen tai kiitettävään, mutta toi on hyvä. Niin, toi on aika se mun elämän semmonen standardi, mihin mä pääsen. Sä tuolla mulle jo vähän niinku korvaan kuiskuttelitkin, että kyllä se Sonne pitäisi saada tänään soimaan, niin laitetaan se seuraavaksi. Ai että. Kuuluu sulle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aus. Alle warten auf das Licht. Fürchtet euch
scheint mir aus den Händen, kann verbrennen, kann euch blenden. Wenn sie aus den Fäusten bricht, legt sie Eis auf das Gesicht. Sie wird heute Nacht nicht untergehen. Und die Welt zählt laut bis 10. Auf dein Gesicht legt sich schmerzend auf die Brust. Das Gleichgewicht wird zum Verlust. Lässt sich hart zu Boden gehen und die Welt zählt laut bis 10. Hier kommt die Sonne. Hier kommt die Sonne. Sie ist der hellste Stern von allen. Und wird nie vom Himmel fallen. Hier kommt die Sonne. Hier kommt die Sonne. Sie ist der hellste Stern von allen. Hier kommt die Sonne. Tekis mieli sanoa se. Tekee mieli sanoa se. Tekeekö? Sanoinko mä se? Sano se. En mä usko. Mä sanon sen. No sano se. Sanoinko mä sen? Sano se. Mitä muuten sanoa? En mäkään tiedä. Mutta itse asiassa mulla on yksi, mitä mä haluan sanoa. No, kerro. Liittyen tähän kyseiseen biisiin. Rammsteinin Sonne. Niin, muistatko, minun vuotena, Euroviisun vuotena 23, niin Joo. siinä piti tehdä semmosia niin kuin, niin sanotusti joku coveri, remix, biisi jostain biisistä, mistä tykkää. Niin mehän tehtiin Sonnesta. Ja meillä on se versio olemassa, Kääriän näköinen Sonne, mutta me ei saatu ikin kiinni jostain kumman syystä sitten näitä Rammsteinin niin sanotusti ukkeleita. Niin Eikö Till vastannut puheen? Till ei vastannut, kovasti koitin kaikin keinoin laittaa mailia ja faksia ja kaikkea, mutta ei tullut vastausta, niin me ei ikin saatu julkaista YouTubeen sit sitä meidän versioa ja se on meillä vaan meidän kuunneltavana ja vähän harmittaa. Siis hauska, koska nyt kun sä kerroit tän, niin nythän mä tän muistan. Nimenomaan. Ja toi on siis sellainen niinku kulttuurihistoriallinen aarre. On. Et kyllä se jossain kohti on pakko saada kansan kuultaville. Siis Kääriän Sonne Remix. Se oli mun mielestä vielä tosi hyvä. Toki ei... No mä en muista, niin mä en sano mitään. Mutta mä muistelisin, että se oli oikeasti tosi hyvä. Mutta ehkä jossain vaiheessa törmää vielä Tilliin, niin pääsee sitten ehkä kysyä, että olisiko tämä mahdollista. Se olisi kyllä erittäin kova juttu. Mut hei, nyt olisi se hetki, kun sä kerrot sen tatuointitarinan. Nimittäin sulla on siis kuuluisa Rammstein-tatuointi. Sä lupasit kertoa siihen liittyvän storin. Anna mennä. Lava on teidän. Joo, mä yritän kertoa tämän silleen niinku lyhyellä, koska mä en tiedä kauan meillä on aikaa. Mutta tosiaan mä olin Thaimaan reissussa poikien kanssa. Siitähän se hyvä story alkaa. No niin, kiitos, se oli hyvä story. Mä olin ehkä 17-18 ja muistan, oltiinkohan me Kohlantalla ja
mietiskelin sitten siellä, että hitto tekisi mieli ottaa tatuointia. Olin ehkä siinä pienessä sitten nousussa ja olin silleen, että ehkä nyt tällä reissulla voisi ottaa. Selasin Googlea ja sieltä tuli tämä kyseinen tatuointi vastaan. Päätin sillä sekunnilla, että mä otan tämän. Saavuimme Phukettiin. Rammsteinin logon siis. Juu. Saavuimme sitten Phukettiin Patong Beachille ja se oli sitten siinä pari illan aikana sitten meikäläinen kävi varaamassa sitten ajan ja seuraavana päivänä sitten iskin sinne niin sanotusti tatuoinnin pöydän äärelle ja no ensinnäkin tän kaar mulla oli mun kaveri mukana, koska sehän oli eka tekemässä sitä väärtepäin, eli se R oli niinku... Ai niinku peilikuvana. Niin. Ja mä katsoin sitä peiliä ja mä olin silleen, että joo, että tää on tosi hyvän näköinen. No totta kai, kun sä katsoit peilistä sitä. Ei jumakauta. Kaveri on se, että ei nyt tää ei mene kyllä ihan oikein. Mä olin, mikä tässä on vikana. Ja no sit se tajutti ja se niinku pyyhki se pois siitä ja vaihtoi se oikein päin. No ei siinä, se tatuointi, se veti sen tatuoinnin siihen, saavuin kotiin. Mulla oli aikoinaan, asuin porukoilla vielä, niin mulla oli sellainen iso Rammsteinin juliste. Ja muistan, mä olin mun ex-tyttöystävän kanssa, pötköteltiin sitten siinä sängyllä ja oli, että kiva, että olet tullut reissusta ja blä blä blä. Ja se oli, että voiko mä nähdä sen tatuoinnin. No sitten, sitten mä näytin sen tatuoinnin ja se katteli sitä niin kuin julisteessa olevaa logoa ja sitä mun logoa. Ja sanoi, että tää on tehty väärin. Miten niitä on tehty väärin? Niin siis mulla on, kun siinä on ne niinku viivat, ristin viivat, niin niissä on yleensä sellaiset raot. Niin mulla tämän niinku nännin alapuolella tai siinä kohtaa, niin se viiva on vedetty suoraksi. Ja eihän mä oo nähnyt, kun tissit, tiiäksä, niin en mä niinku katsellut silleen, nostanut sitä. Kuulostaa tosi oudolta, mulla on sellaiset triiput, mutta sillä hetkellä mulle sitten selvisi, että mä olin ottanut niinku väärän tatuoinnin. Mä en halua painostaa, mutta siis kehtaisit sä näyttää se tatskan nyt? Kehtaa. Näytä tuohon kameraan, niin sun edessä on se. Koska mä haluan nähdä siis, että kuinka päin kettuu siis, se on. Eli väli ja tuolle ei ole sitä väliä. Kunnon lomatatska. Joo. Sitten se oli vielä vähän semmoinen juttu, kun mä tulin sitten sieltä kotiin, niin en tiedä, kun en ole tatuoinnin, niin sähän tiedät enemmän noista tatuointihommista, mutta siitä vaan tippui niitä paloja. Tiedätkö, että ne tippui niinku se oli tosi haalea. Ja mulla oli yhdessä vaiheessa... Muistit sä rasvata sitä? Kyllä, mä jonkinlaista siitä yöpöydältä jotain rasvaa Ei jumalauta. Mutta siis käytin mä rasvaa, mutta siis se näytti aluksi siltä, että se tatuointi tippui pois. Että se muste oli, että se oli vaan niinku semmoinen rupihomma, mutta sit se mustet alkoi tulee varmaan sit jollain voimalla sieltä. Kyllähän se siis, varsinkin kun tuossa on enemmän mustaa, niin kyllähän se alkaa niinku se iho siitä kuoriutumaan tai mä en tiedä mikä se on se virallinen termi, mutta kyllähän se vähän siitä niin sanotusti se päällikerros sitten niinku siitä niin sitten ihan iho uudistuu ja se lähtee. Se on ihan niinku normaali osa. Oli, mutta se oli tosi rajun näköinen silloin. Mä olin, että oli elämäni pahin virhe, mutta nykyään mä oon hyvin tyytyväinen. Pitäisi ehkä käydä tummentaa sitä. Joo, no ehkä kyllä mä niinku, se on nyt tietysti, se on jo iällä toisella tatska, niin se on vähän se tumma haalistunut, niin kyllä mä ehkä sinuna kävisin vähän fiksaa sitä. Niin, ja ehkä siihen saisi sitten jotenkin ne viivat vielä. En tiedä millä valkoisella värillä toi. Niin, tai sitten niinku laaseroi siihen se viiva. Niin. Ai se kyllä sattuu ihan se sattuu, mutta toisaalta se tarina on ihan hauskaa, että se on vähän mennyt pieleen. Mutta ei sitä ihmiset tajuu. En mä usko. Ei. Muuten tästä heräsi mulle siis sellainen niinku ajatus, en mä tiedä onnistuuko ja lähteekö kukaan tähän mukaan, mutta heräsi siis sellainen ajatus, että nyt kun säkin näytit ton sun tatskan ja ihmiset on ottanut erilaisia lomatatskoja, jotka on niinku enemmän tai vähemmän onnistuneita, mullakin on yksi, mä en tiedä näkyykö, saanko mä näytettyä sitä, mulla on siis pohkeessa, katsotaan, näkyykö tätä nyt ollenkaan, jos mä, ei se, näkyy se tossa. Mikä toi muuten on? No siis siellä on semmonen tollanen ihme happohymiö, jos lukuu It was a nice trip. Ja olihan se. Se oli hyvä reissu. Ja mä mietin, että tiedätkö, kun mä tykkään jakaa täällä Yle X-tuotepalkintoja, niin jos jengi laittaa nyt tänne WhatsAppiin kuvia niin kuin omista tatskoistaan, ja mielellään just tällaisista samantyyppisiä storeja, niin mä lähetän palkinnon parhaalle. Et jos jengi lähtee leikkiin mukaan, niin kääriä valitsee parhaan tai paskimman. Joo. Ja sitten me laitetaan Yle X-palkinto tulee. Kyllä, Sonny synttäreiden kunniaksi täytyy kyllä tommonen tempas tehdä. Se on siis 044 421 6888 se numero.
Eli vielä kerran 044 421 6888. Ja nyt äskeisen biisin ja teeman ympärille, niin mitäs muutakaan kuin ihkomme. Ai että, on kova. Yle X. Erika Wigman tässä, moi. Hauska tavata. Seuraavaksi Yle X:llä soi mun biisi Ihkomme. On yö, sydän lyö, hän love lankeaa. Kuu nousee, maa kaartuu, mun partit aukeaa. Mä oon Erika, tervetuloa sä. Oot ku ihana, Transo Jumala, oot tääl ku kotona. Teet ku haluat ja kuttuut, tuun sun mukana. Tanssin sunkaan vaik hävalsin, mut nakuna. Mä oon Erika, sussusta minä isken, mut uudesta käy kiinni mun pakaraan. Ja kun halutas lampea, huuda ekore. Ja baby, ihkomme. Ja jälleen kun tulee se huutaa mulle. Osallistu WhatsAppissa numerossa 044 421 6888. Ei muuta kuin kuvia paskoista taskoista tulemaan. Jos mä voisin sun nyt jain. Elämässä rakastaisin yhtä vain. Mutta siivet on luonut mut lentämään. Ennen aamua mun on jo mentävä. Ja sä pyydät, jos vielä sun vierä jäis. Mutta talvea mä en enää selviäis. Älä turhaan jää mua aikailee. Kun mä nousen ylös taivaaseen. Sun ei tarvi enää nyt pelastaa mua. Tiedä, että jos sä aina kaipaan sua, mut en voi palaa sun luokseen. Sun viereen voi enää ikin laskeutua. Muista, että mä tulen rakastaa sua, mut en voi palaa sun luokseen. Tuli sun elämään siihen ihan viereen. Nyt sä toivot, et mä jään muutenkin kuin mieleen. Mut et tiedä kuka on, miksi tää kaikki sattuu. Välillä mä toivon, että olisi joku muu. Vuodesta toiseen sä odotit mua, mutta kun nää huolet ei pois mä antaisin mitä vaihtoisin siinä. Mut en silti jäädä pois. Joskus ymmärrät, miksi mun piti päästä pois. Jos mä oisin sun nyt jain. Elämässä rakastaisin yhtä vain. Mutta siivet on luonut mut lentämään. Ennen aamua mun on jo mentävä. Ja sä pyydät, jos vielä sun vierä jäis. Mutta talvea mä en enää selviäis. Älä turhaan jää mua aikailee. Kun
mä nousen ylös taivaaseen. Sun ei tarvii enää nyt pelastaa mua. Tiedä, että jos ei aina kaipaan sua, mut en voi palaa sun luokseen. Sun viereen voi enää ikin laskeutua. Muista, että mä tulen rakastaa sua, mut en voi palaa sun luokseen. Ja vaikken voi olla sun vieres, silti tuut aina pysyy mun mieles. Nyt mun täytyy jatkaa mun omalle tielle, kunnes näen sut uudelleen. Sun ei tarvii enää nyt pelastaa mua. Tiedä, että jos ei aina kaipaan sua, mut en voi palaa sun luokseen. Sun viereen voi enää ikin laskeutua. Muista, että mä tulen rakastaa sua, mut en voi palaa sun luokseen. Ahti ja Isaac Elliot Sun luoksen nimisellä biisillä. Ja toden totta, Kärppä kertoi tuossa hauskan tarina siitä, miten Rammstein-tatuointi ilmestyi hänen rintaansa. Toden totta, haastettiin täällä kuulijoita, että onko niin sanottuja hyviä huonoja tatskoja tullut otettua. Ja ajateltiin, että täällä muutama voisi nyt nostaa. Täällä on myös niinku ihan sika hyviä tatskoja, niin ei niitä nyt oikein voi sitten tänne nostaa. Mutta nyt jos teillä on Areena-striimi auki, niin täällä olisi muutama esimerkki. Tää olisi Annin esimerkki. Saankohan me nostettua sen tonne noin? Lukeeko siinä tahko? Siinä lukee tatska. Tällaisen hienolla kirjailulla. Tatska, jos lukee tatska. Kuka tän oli ottanut? Tää on Anni tällaisella ehdokkaalta. Mitä itse sanot, Kääriä? Ottasitko tommosen? No siis, mä sanon näin, että toi on siis mun mielestä jopa niinku siis silleen, että mä voisin jopa ottaa, mut sitten siinä lukee tatska, niin se on vähän se ei ehkä olisi mun pala kakkuu, mutta mä uskon, että olikin joku tarina. Joo. Sitä ei tähän vaan nyt. Tässä lukee, että ei tarinaa. Okay. Halusin vain tatskan, joten otin tatskan, jossa lukee tatska. Niin eikä siinä tarvitse olla tarinaa. Ehkä tuossa oli se tarina, että se halusi ottaa sen tatskan ja sitten Nimenomaan. Okei. Ihan hyvä kandidaatti. Joo. Sitten meillä olisi tämmönen. Tää tulee Siriltä. Onko toi niinku tämmönen, mikä tää on? Se on yksisarvinen selkeästi. Mutta toihan on kiva. Toi jopa näyttää jonkun, tiedätkö, urheiluseuran logolta. Niinpä. Joo, ei niinku mitenkään voi laskea jotenkin niinku ns. Paskaksi tatuoinniksi. No ei. Ei, toi aika jopa tyylikäs. Niin, toi on mun mielestä niinku, toi on pure class. Joo. Ehkä mullakin on nilkas. Onko toi nilkas? Joo. Oh. Nilkas. All right. Ja otetaan sitten vielä yksi. Täällä on niinku näitä lomatatskoja ja kaikkea. Täällä nyt riittää. No okei. No otetaan tää vielä. Tää oli aika seppä. Joo. Aika cute. Leppäkerttu. Joo. Mähän tykkään leppäkertuista. Sä tykkäät? Joo, tykkään. Miksi sä rakastat leppäkerttuja? Mun mielestä ne on niinku hirmu söpöjä. Nehän on, mutta ne on helvetin brutaaleita lihansyöjiä. Onko näin? Ei ole vegaaneja vai? Ei todellakaan, ne mussuttaa niitä kirvoja menee vaan niinku siis kuin siis kannibaalikonsana. Onko näin? Ja sitten kuseksii pitkiä. Joo, se on kauhean näköistä, kun syö. Se on aivan kauhean näköistä. Ehkä sen takia mä tykkäänkin kuseksii pitkiä poikia. Mut sit mun mielestä ehkä niinku tietyllä tavalla paras story oli täällä. Ootas. Painoin omaan ihoon oman syntymäpäivän roomalaisilla numeroilla. Ja vituikshan se meni. Mitä siinä on oikein? Olen syntynyt 16. elokuuta. Ihoon kuitenkin läskeytettiin 14. elokuuta. No mutta tää on mun mielestä, tää on aika vahva, jos pitää niinku ottaa semmoinen niinku kämänen hyvä tatska. Koska eihän kukaan muu tiedä. Toi vaan näyttää tuollaiset tyylikkäältä niinku roomalainen kirjailu. Olisi kiva tietää, milloin tää kaveri on tajunnut sen, että se on niinku väärä päivä siellä. Jos Atte on siellä kuulolla tai just areenan päässä vilkaisemassa, niin hyvä ihminen. Kerro meille, että milloin tajusit. Eikö tää ole kuitenkin, Atte on kyllä voittaja? Ainakin ton niinku perusteen, niin kyllä mä Atelle antaisin pinssi. Joo, Atte, heitä yhteystiedotus tonne WhatsAppiin, niin mä laitan sulle pakettiin tulee. Yle X. Viikonloppu. Kuuluu sulle.
You lift my heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, babe? Now I got you in my space. I won't let go again. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Now I've got you in my space. I won't let go again. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. I'm so encaptured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch. How do you do it? You got me losing every breath. What did you give me to make my heart beat in my chest? Close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? I've got you in my space. I won't let go again. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Now I've got you in my space. I won't let go again. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Disclosure, Let's Sam Smith tässä messissä. Aivan mahtavaa kaikille teille, jotka olette ollut messissä jo pidempään. Ja aivan mahtavan suuri kiitos sinulle, kuulkaa kääriä, kun oot tullut tänne Sonnin syntymäpäiville. Kiitos sinulle synttärisankari ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Tosiaan Atelle lähetettiin paskimmasta tatskasta toden totta niin kuin palkinto. Kiitos valtavasti osallistumista leikkiin. Mutta hei, me huomattiin, että me kämmättiin tässä nyt oikein isosti. Nimittäin me nostettiin tällainen hieno leppäkerttu-tatuointi vielä tuonne ihan striimiin. Ja sehän on Jere sun piirtämä. Äijä ei itse tunnistanut sitä. Mutta nyt sä kerroit kuitenkin tossa, kun biisi soi, että muistat sittenkin. Kyllä, ja en muista, oliko tarina jopa niin, että piirsin jonkun semmoisen, mihin tämä kaveri ei ollut tyytyväinen, niin piirsin sitten vaihtoehtoisen teoksen, eli leppäkertun. Saatto olla tällä lailla, mutta... Ettei vaan ollut joku kirkkovene sitten. No voi olla, että ehkä soudettiin siinä kuvassa, mutta niin ehkä se tuli, kun sanoin, että tykkään leppäkertuista, niin silloinkin siinä hetkessä, kun tämän kaverin tatskan piirsin, niin tuli mieleen sitten, että minä tykkään näistä leppäkertuista. Mutta toihan on ihan saakelin hieno. On. Ja siis... Oikeasti mä ajattelin, että toi on oikeasti jonkun taiteilija, siksi mä en voinut kuvitellakaan, että se on sun piirtämä. No siinä jalat toki on vähän epäsymmetriassa, mutta eikö niillä ole vähän muutenkin sitten? Hei, seuraavaksi alkaa niin sanottu sonnittömätosuus, eli elastisen pääskiivaan soimaan. Ja sen aikana voi sitten tänne tiputella WhatsAppiin numeroon 044 421 6888 freestyle-aiheita. Mikä on se ensimmäinen freestyle-biisi tänään sen
ja siis aiheet siihen, sen päätät sinä, ei muuta kuin WhatsApp laulamaan. Kiitos vielä, Jere. Kiitos.